Mitä hyötyä autoilijalle on siitä, että esimerkiksi tälle väylälle on tehty esteettinen suunnitelma? No, jos se toimii hyvin, niin se myöskin lisää ajoturvallisuutta pitämällä ajovireyttä yllä. Siitä on tutkimuksiakin olemassa. Että jos nyt ajatellaan, että tie on monotoninen ja siinä ei ole mitään sellaisia kohokohtia, niin siinä helposti keskittymiskyky herpaantuu. Siihen ei kovin montaa minuuttia mene, 5-7 minuuttia, niin ajatukset on jossain muualla. Et jos niitä sellaisia esteettisiä tai muita tällaisia virikkeitä tulee aina sopivin välein, niin huomiokyky autolla liikuttaessa pysyy vähän parempana. Estetiikka ja taide auttavat autoilijoita. Kyllä, näin me ajatellaan. Ja auttavat myöskin sitten kaikkia niitä, jotka siinä ympäristössä asuu ja elää sen moottoritien kanssa ihan joka päivästä elämäänsä.